Kiitoksia ja tuutko sinä Ari tänne kanssa jo odottamaan? Meillä on yhteinen kolmen hengen puheenvuoro tässä. Mä menen tälle puolelle, niin näen tätä tekstiä. Joo, hyvää huomenta. Mä olen Marjukka Laine Työterveyslaitoksesta ja olen tosiaan ollut pitämässä näitä, yhtenä henkilönä pitämässä näitä valmennuksia, mistä me nyt kerrotaan kolmen ihmisen voimin. Ja tässähän tulikin todella hyvää aasinsiltaa just tähän työelämään. Ja tämä lähti liikkeelle, lähdettiin kertomaan vanhemmuudesta ja isyydestä ja lapsen hoidosta ja lapsen edusta. Ja sitten puhuttiin, Johanna toi tuossa omassa esityksessään isän vapaata ja siitä lähti niin kuin sinne työelämän puoleen asiaa. Ja nyt oikeastaan meidän näkökulma on se, että isä hoitaa, niin se siellä työelämässä ja työpaikoilla se on muutakin kuin niitä isävapaita. Se on ihan sitä arjen päivittäistä työn ja muun elämän yhteensovittamista. On sitten kyse isistä tai äideistä, miehistä tai naisista, isovanhemmista tai kenestä tahansa. Ylipäätään työntekijän työn ja muun elämän onnistuneesta yhteensovittamisesta. Et meillä on ehkä enemmän tällainen näkökulma näihin valmennuksiin. Ja kaiken kaikkiaan se, että mitä hyötyä näistä valmennuksista on, niin tutkimuksissa on todettu, että ylipäätään tämä onnistunut työn ja muun elämän yhteensovittaminen hyödyttää sekä työntekijää että työnantajaa. Työntekijän työhyvinvointi paranee, sitoutuminen organisaatioon ja tehtäviinsä paranee ja hänen suoriutumisensa sitä kautta paranee. Työnantajan etuna on tuottavuuden kasvu, myöskin tämmöinen palvelun laadun paraneminen ja myös tämmöisen hyvän työnantaja-imakon esille saaminen silloin, kun on kyse onnistuneesta yhteensovittamisesta. Et tätä kautta oikeastaan tässä on kyse, nyt mä otan vielä aasinsillan siihen, mitä Jukka Mäkelä toi siinä alkuun siitä, kun yhteisöllisesti on meillä ihmisillä, niin entistä enemmän niin kuin yhteisöllisesti hoidetaan niitä lapsia ja näin, niin tässä tämä yhteisöllisyys on ikään kuin jakaantunut vielä sitten tai laajentunut vielä niin kuin siihen työpaikan näkökulmaan. Joo, introsta tuli vähän liian pitkä. Mites näitä slaideja vaihdetaan? Vaihda sinä. Joo, eli me kaikki olemme enemmän tai vähemmän olleet erilaisissa työuran vaiheissa ja tätä työn ja muun elämän yhteensovittamista tarvitaan kaikissa näissä vaiheissa. Ehkä kuitenkin eniten juuri tuossa pikkulapsivaiheessa se, ja nimenomaan tässä on laitettu työn joustot sille ehkä keskeisimmäksi yhteensovittamisen käytännön keinoksi. Toki myös tänä päivänä yhä enemmän työntekijät hoitavat vanhenevia vanhempiaan, ehkä sairastunutta puolisoaan ja näin. Ja tässä vaiheessa tarvitaan paljon myös näitä yhteensovittamisen käytäntöjä. Mutta myös on monenlaisia muitakin tilanteita, joskin tosiaan tämä pikkulapsivaihe on ehkä se tärkein. Laitatko seuraavan? No miksi me päädyttiin esimiehiä valmentamalla tätä yhteensovittamista edistämään, niin nämä on totta kai esimiesten keskeinen työtehtävä on huolehtia työajoista ja erilaisista joustoista niistä ja niistä käytännöistä. Myönteinen työelämäkulttuuri kaiken kaikkiaan, se on ollut todettu, että se on edistävä tekijä juuri esimerkiksi isien perhevapaiden käytölle. Henkilöstön kokemukselle tästä hyvästä yhteensovittamisesta niin ollaan saatu hyviä tuloksia siitä, kun on valmennettu esimiehiä, on vaikutuksia todettu. Ja tuossa on vielä sitten parista tai yhdestä tutkimuksesta pari mainintaa. On osoitettu, että nimenomaan miesvaltaisilla työpaikoilla perhemyönteisessä kulttuurissa on eniten kehitettävää. Ja sitten on todettu myöskin, että silloin kun on esimiehelle ja johdolle annettu koulutusta, niin ehkä huonoiten on huomioitu henkilöstön työn ja perheen yhteensovittamisen tarpeet. Et nämä on ollut niitä syitä, minkä takia lähdettiin esimiehiä valmentamaan. Ja sitten vielä, minkälaisia, ennen kuin kerrotaan tarkemmin näistä, että miten näitä valmennuksia järjestettiin, keitä valmennettiin ja minkälaisella rakenteella, niin
Tässä on laitettu vielä nämä tavoitteet, mihin pyrittiin näillä valmennuksilla. Ensinnäkin tuoda esimiesten tietoon ihan sillä omalla työpaikalla olevat työn ja muun elämän yhteensovittamisen käytännöt ja mahdollisuudet. Niitä ei välttämättä esimiehet varsinkaan isolla työpaikalla tiedä. Ja tässä kun oli eri puolilta työpaikkaa esimiehiä yhteisessä valmennuksessa, niin se toimi samalla myös semmoisena vertaistukena ja tiedon levittäjänä ja saatiin tietoa myös, että okei, tämän ja tämän tyyppistä asiaa meillä voidaan tehdä. Jakaa myös muiden työpaikkojen hyviä käytäntöjä, vahvistaa ylipäätään tämän työn ja muun elämän yhteensovittamisen kulttuuria ja ilmapiiriä, kun esimiesten asenteet ja tietämys ja näkemykset muuttui koko ajan myönteisemmäksi, niin he omalla toiminnallaan pystyivät vaikuttamaan tähän perhemyönteiseen kulttuuriin. Sitten oli ihan erilaisiin harjoituksiin, kehitettiin esimiesten vuorovaikutus- ja puheeksiottamisen taitoja. Pyrittiin edistämään sitä, että on se elämäntilanne mikä tahansa, on kyseessä mies tai nainen, niin tuettaisiin tasa-arvoisesti, tasapuolisesti sit näitä järjestämistä. Tavoitteena oli ylipäätään kannustaa näiden käytäntöjen kehittämiseen siellä työpaikalla ja todellakin niiden olemassa olevien käytäntöjen hyödyntämiseen. Ja myöskin ajattelen esimerkiksi HR-henkilöstöä, niin tämmöinen valmennus voisi olla hyvä työkalu työhyvinvoinnin ja johtamisen kehittämisen edistämiseksi. Ja onko niin, että mikrofoni siirtyy Niinalle? Eli Niina Ulin Työterveyslaitokselta ja olin mukana Marjukan ja meidän muiden valmentajien kanssa sitten vetämässä näitä esimiesvalmennuksia työpaikoilla. Ja ihan muutama sana näistä valmennuksista. Eli näihin lähti mukaan sitten loppujen lopuksi 7 työpaikkaa, jotka on hyvin erilaisilta toimialoilta. Se työ, mitä tehdään, vaihtelee, myös työaikamuodot. Ja myös tämä, että kuinka paljon on puhuttu siitä yhteensovittamisesta tai isien jäämisestä kotiin vaihteli työpaikoittain. Osassa tämä teema oli ollut hyvinkin paljon keskustelussa, oli luotu erilaisia toimintamalleja, toimintaohjeita, ja osassa tämä oli sitten vähän tuoreempi asia, jota lähdettiin sitten yhdessä käsittelemään. Ja tässä on sitten ihan siitä valmennuksen rakenteesta. Eli ihan ensimmäisenä me tavattiin siellä HR tai muita avainhenkilöitä, sen työpaikan ihmisiä, jotka tunsi niitä käytäntöjä, mitä heillä oli työn ja perhe-elämän tai työn ja muun elämän yhteensovittamiseksi luotu jo sinne. Et me saatiin vähän semmoista käsitystä, että minkälaiseen työpaikkaan me ollaan menossa ja minkälaista työtä ihmiset siellä tekee, mitä ne haasteet mahdollisesti on, mitä esimiehet kohtaa, minkälaisia onnistumisia on ollut. Ja sen jälkeen meillä oli 3 erillistä tapaamista. Tämä on vähän työpaikan tarpeen mukaan räätälöity tämä malli, että joko tämmöiset 3 tunnin yksittäiset tapaamiset noin viikon välein, tai sitten, että siellä on ollut tuommoinen monimuotovalmennusmalli, että esimiehet tekikin verkossa ensin vähän näitä asiaan perehtymistä ja tutustumista, sen jälkeen tavattiin sitten yhdessä koko porukalla ja sen jälkeen lopputyöskentely tapahtui verkossa. Mutta näissä valmennuksissa käsiteltiin juuri näitä teemoja, mitä Marjukkakin toi tuossa puheenvuorossaan esiin. Eli ihan niitä käytäntöjä, mitä on omalla työpaikalla, muilla työpaikoilla. Mitä hyötyä siitä on, että työpaikalla kehitetään tämmöisiä yhteensovittamisen malleja, toimintatapoja ja niitä hyödynnetään. Miten työnantaja hyötyy, miten työntekijät hyötyy. Mutta myös sitten ihan näitä vuorovaikutustilanteita harjoiteltiin yhdessä ja sitten jokainen esimies teki myös semmoisen pienimuotoisen kehittämistyön, että miten minä esimiehenä lähden nyt omassa työssäni tätä asiaa eteenpäin viemään. Nämä valmennukset oli hyvin tämmöisiä ryhmälähtöisiä, että me tehtiin pieniä alustuksia siellä, mutta pääsääntöisesti erilaisia vuorovaikutusharjoituksia, case-työskentelyä, ryhmäkeskustelua, vertaistukea esimiesten kanssa, että pääsin vaihtamaan niitä omia kokemuksia, näkemyksiä, kuulemaan ehkä erilaisiakin ratkaisuja, mitä muut esimiehet oli tehnyt, ja selkeyttämään niitä yhteisiä linjauksia meidän työpaikan osalta. No, näillä 7 työpaikalla oli yhteensä 10 esimiesryhmää, ja niihin osallistui 90 esimiestä.
pääsääntöisesti tuommoinen vajaa puolet näistä esimiehistä oli tehnyt jo pitkän esimiesuran, että oli ollut tuommoinen kymmenisen vuotta tai enemmän esimiehenä. Ja sitten semmoinen viidesosa oli tämmöisiä vähän aloittelevampia esimiehiä, mutta sekin oli rikkaus niiden ryhmien kannalta, että siellä on erilaisella esimiestaustalla ja kokemuksella olevia esimiehiä, jotka pystyivät sitten myös tuomaan semmoisia erilaisia näkökulmia siihen yhteiseen keskusteluun. Ja sitten me haluttiin myös vähän kuulla näiden esimiesten kokemuksia ennen ja jälkeen näiden valmennusten, että millä mielellä he tulivat sinne valmennukseen ja miten he kokivat sen tilanteen sen valmennuksen jälkeen. Mitä jäi mieleen, mitä oli sitten siihen omaan arkityöhön viemisiä tämän valmennuksen jäljiltä. Ja nämä tulokset, mitä tässä seuraavalla parilla kalvolla on tilastollisesti merkittäviä ja sen takia ne on nyt sitten tähän nostettu. Eli tämän valmennuksen jälkeen esimiehet arvioivat, kun he olivat päässeet näitä asioita yhdessä keskustelemaan, ehkä löytämään semmoisia uusiakin näkökulmia itselleen, niin he suhtautuivat myönteisemmin työn ja muun elämän yhteensovittamisen vaatimuksiin. Samoin he kokivat, että he pystyivät tasa-arvoisemmin ottamaan isien ja äitien kanssa puheeksi yhteensovittamista. Et perinteisesti äitien kanssa näitä keskusteluja oli käyty, mutta myös se näkökulma nousi esiin, että kyllähän tämä koskettaa isiäkin aivan yhtä paljon ja millä tavalla heitäkin voisi tukea, että hekin pitäisivät näitä perhevapaita. Ja myös se, että esimiehet koki, että he pystyivät viemään näitä johdon tekemiä linjauksia paremmin siellä omalla työyhteisöllään esiin, että jos johto oli tehnyt linjauksia, että tämä on meille tärkeä teema, niin sai sitä varmuutta myös näiden asioiden käytäntöön viemiseen. Ja sitten ihan, että semmoinen tuntemus niistä oman työpaikan käytännöistä, toimintaohjeista, työaikajoustoista lisääntyi. Löydettiin myös semmoista yhteistäkin linjaa, että miten me näissä eri tilanteissa voidaan toimia, että se meidän toiminta esimiehinä näyttäytyy tasapuolisena työntekijöille. Myös se, että ihan perhelainsäädäntöön liittyvät asiat tulivat tutummaksi, tuntui, että niitä hallitsi paremmin. Ja sitten myös se, että erilaisissa työntekijän elämäntilanteissa pystyi monipuolisemman hyödyntämään näitä yhteensovittamisen käytäntöjä. Niin se varmuus löytyi myös näiden valmennusten jälkeen. Ja myös se, että tiesi vähän, että kenenkä puoleen mä voin täällä omalla työpaikalla kääntyä, jos mun tarvii näistä asioista kysyä, että miten mä, voinko mä toimia näin tai mikä se meidän linjaus on näissä asioissa. Ja yleensäkin se koettiin hyödylliseksi, että päästiin puhumaan tämmöisestä asiasta, joka kumminkin on hyvin ajankohtainen erittäin monilla työpaikoilla. Mutta nyt meillä olisi mahdollisuus kuulla yhden meidän esimiesvalmennuksen osallistujan, Ari Dalénin kokemuksia, että minkälaista se esimiesvalmennus oli ja minkälaisia kotiin viemisiä teille tuli tämän valmennuksen pohjalta. Joo, huomenta kaikille. Sen verran kuitenkin, että mä käyn, pelastuslaitos ei ole niin kuin tavallinen työpaikka. Meillä on 250 kaveri, ketkä tekee operatiivista työtä, eli työaika on ihan erilainen. 130 sairaankuljettaja, jolla on taas erilainen työaika. Sitten on nämä toimistorotat, mihin mä kuulun, ja me tehdään normaali työaikaa. Eli näiden vapaiden, täällä moni puhuu, että isät on ollut pois. Me isäthän on meillä sen takia aika paljon pois, kun niillä on vapaat. Ne on yhden töissä ja kolme vapaat, niin se on mennyt sillä tapaa. Tietysti aamulla on kuullut, niin aika merkillistä. Me lähdettiin tähän mukaan sen takia, että meillä on uudet asemamestarisysteemit. Meillä on 7 asemamestaria, joka pyörittää tavallaan tämmöistä paloasemaa. Se on varautuminen, siellä on operatiivinen puoli ja niin päin pois. Ne ei ole suoranaisia esimiehiä näille 60 ihmiselle, mutta ne pyörittää niiden paperia. Ja tästä oli silloin kurssiaikakin. Tämä on tosi vaikea ymmärtää, ketä ulkopuolelta tulee tätä hommaa. No kuitenkin tämmöinen mahdollisuus tuli, käytiin läpi se meidän esimiesten kanssa ja päätettiin, että kyllä me nyt siihen lähdetään, koska me huomataan, että meidän taas lähiesimiehille, eli paloesimiehissä puhutaan, palomestarissa, ketkä on siellä työvuorossa, ne ei välttämättä tiedä näistä asioista mitään. Tai tietää mitään, mutta ei niin paljon. Me lähdetään kehittämään sitä,
sitä ja sitten sitä oikeastaan tiedon saantia. Ja samalla kun se kaveri, kun voi tulla kysymään esimieheltä tai asemamestarilta tai mestarilta, niin miten hän tämä homma järjestää, kun elämä muuttuu, niin voidaan neuvoa, että kun se lähtee tästä menemään. Et ei aina voi sanoa, että ei tämä homma nyt... No, kyllä se kaatuu tavallaan sillä tapaa, että jos meillä 250 kaveri on, jos me annetaan yhdelle hoitovapaa tai vastaava vapaa, meidän täytyy saada siihen tilallinen tietysti. Koska muutenhan ne autot ei liiku ja ihmiset vaarantuu sillä tapaa. Käydään lopussa läpi, mulla on aika hyvät tilastot, mä sain sitten loppujen lopuksi, kuinka me annetaan. No ryhmähän, tää oli aika hauska, oliko nyt 3 päivää, kun käytiin läpi, leikittiin kaikki leikkejä ja tehtäviä. Ihmiset oli, nää 7 kaveri oli kans uutta. Mä edustan sitä kaveriporukkaa, eli yksi niistä 7, jotka tulee operatiiviset taustat. Mä oon 30 vuotta ollut tuolla palomestarina, paloesimiehenä ja palomiehenä tuolla ympäri maailmaa ja Suomessa. Niin muut on taas eri puolelta. Se meidänkin kesken se ajatusmaailma on ihan erilainen. Et mä ajattelin ihan erilainen asia kuin joku, ketä tulee varautumisen puolelta. Saatiin niitä ajatuksia tulemaan ja yhteen menemään, niin se on jo paljon. Ja jotta tästä nyt jotain hyötyy tästä kurssista, niin mehän, kun oli ne tavoitteet, kun tehtiin itsellemme ja tehtiin tavoitteet jopa talolle, niin me ollaan tehty sellainen, että meillä on kerran kuukaudessa tämmöinen niin kuin lynkki, Skype-kokous. Siinä oli koko henkilökunta viime vuoden aikaa, käytiin yhteisiä asioita, miten tätä asiaa voidaan edistää läpi, mikä oli tosi niin kuin, henkilökunnan mukaan tosi hyvä tapa. Nyt se tieto ei pelkästään tukkaa esimiehille ja esimies ei välttämättä muista sitä kertoa kellekään. Ja jaetaan se niin kuin ruohonjuuritasolle asti. Ja koska me tämä ruvettiin käyttää nyt taas tämä harhailee tästä isyydestä heti pois, mutta mennään tuohon meidän alaa, kun eläkeikä on noussut, niin työssä jaksaminen on tosi, kun ikä tulee yli 50, niin sä rupeat jo miettimään, ja eläkeikä olisi 15 vuotta vielä mittarissa, niin sä rupeat miettimään vähän erilainen elämää. Niin me voidaan tätäkin käyttää hyödyksi sitten, että ruvetaan miettimään, että mitä se kaveri tekee, sit, kun se on siinä kunnossa, että se ei välttämättä olekaan enää vihreä mies, eli kelpaa kaikkea. Ja eli tulee niin kuin tämmöiset yksilölliset varhaisen välittämisen keskustelut ja niin päin pois. Jotain ohjeet ollaan liitetty. Tänä vuonna tehdään se nyt niin, että nämä uudet asiat, mitä meillä tulee ja käydään läpi, niin nyt se niin kuin pelkästään esimiehillä, jätään esimiestasosta ja he saa jatkaa sitä niin kuin, palomiestasolla ja niin päin pois. Ja totta kai tiedottamista on parannettu ja esimieskoulutus jatkuu koko ajan se tähän loppuun. Meillä maailma ja muuta asiaa otetaan tähän yhteen. Ja kun mä rupesin kyselemään, kuinka meillä perhevapaa yleensä talous annetaan, niin eihän meillä on henkilöstöpäällikkö, joka hoitaa niitä. Hän ei täällä nyt tullut. Meillä on työvuorosuunnittelija. Yrittää kaivaa sieltä jostain netistä valtavat määrän, niin aika työ vaan takaa. Mä sain eilen semmoisen lista. Se oli aika mielenkiintoinen lista, kun tossa jossain sanottiin, että joku timpuri lähtee, niin se ei välttämättä saa tilaa. Me ollaan 2016-2017 meidän talous myönnetty 4152 päivää erinäköisiä hoitovapaita, perhevapaa, mitä ne sit on. Se on 15 työvuotta. Aina on saatu tilallinen jostain. Oulun kaverin kanssa oltiin juttu, siis hei, saat tilallista, ei voi myöntää. Taas, vedotaan siihen, että ei meidän auto liiku. Ihmiset vaarantuu ja niin päin pois. Ja jos te lähtee nyt vielä pilhoamaan näitä vapaita, niin niistä on hiukan alle 900 isyysvapaa ja sitten vanhempainvapaa 1000 ja niin päin pois. Hoitovapaita 1400. Hoitovapaista tuli muuten mieleen blogikirjoittaja sanoisi, että näistä palkoista, niin palomiehen palkkahan on niin pieni, että se mieluummin jää kotiin ja lähettää sen vaimon tuomaan sitä leipää kotiin. Eli ollaan niin kuin siinä suhteessa vähän edistyksellisesti jo ajateltu. Et ei meillä työnantaja, onko tämä vasta tai väliä, että onko se sitten pois se 9 viikkoa, kun sai olla tai joku aika. Se tulee töihin, kun tulee, sille annetaan se perehdytys ja homma jatkuu.
esimiestasolla se tietenkin vaikuttaa siltä, että jos ajatellaan niin kuin munkin hommaa, niin silloinhan välttämättä sä et voi palkata suoraan heti kaveria tuosta noin. Tuu sä Niina mun tilalle, että koska hän ei niitä hommia kulaa, niin me joudutaan niitä ainakin pienemmässä ensiksi jakamaan muille, ennen kuin saadaan hänet perhytetty ja sitten homma jatkuu. Näin se menee meille. En mä tiedä, mä sen enempää taisi mennäkin jo 10 minuuttia. Niin. Mut saa kysyä. Tää on tosiaan vaikea tää meidän alan sillä tapaa, mutta positiivisesti ajatellaan aina. Joo, kiitoksia Marjukka ja Niina ja Ari. Tämä oli erittäin mielenkiintoista myöskin kuulla juuri niitä kokemuksia, joita sinulla oli tästä koulutuksesta ja siitä niistä erityispiirteistä, joita just teidän alalla on, joka alalla on omansa. Kysymyksiä ja kommentteja tähän työpaikoilla tehtyyn valmennukseen. Johanna. Kiitos, tämä oli tosi kiinnostavaa kuulla käytännön esimerkkejä siitä, että miten näitä voi viedä työpaikoilla käytäntöön. Mulla tulee heti mieleen näistä haastatteluista, joita tein, jossa isät ja esimiehet itse kertoi siitä perhevapaajärjestelyistä ja puheeksi ottamisesta. Ja siellä nousi myös esille just tämä, että työpaikkojen sisälläkin voi olla hyvin erilaisia käytäntöjä ja esimiehet voi siis paitsi suhtautua eri tavoin isien perhevapaisiin, niin myös heillä ei välttämättä ole tietoa tai heillä on eri lailla tietoa. Ja myös jos esimiehet itse on usein isiä, niin heillä on omia kokemuksia ehkä siitä, että miten perhevapaat on heidän perheessään järjestetty. Ja nämä kokemukset voi tavallaan myös näkyä niissä oletuksissa, että miten muut isät sitten siellä työpaikoilla toimii. Et siinä mielessä on tosi tärkeää, että niistä käytännöistä puhutaan työpaikoilla ja muodostetaan semmoinen niin kuin työpaikan yhteinen toimintakulttuuri ja toimintakäytännöt, josta kaikki esimiehet on tietoisia. Onko muita? Joo, siellä on. Mulla on sulle pelastuslaitoksen kaveri kysymys. Vaimoni työpaikalla tehtiin tutkimus sairaan lapsen kohdalla. Että 95% naiset hoiti sen sairaan lapsen kotona. Mites teillä sillä, että jos teidän työntekijöistä lapsi sairastaa, niin kuinka paljon silloin työntekijät on pois? No mulla ei mitään prosentti, mutta tommonen hattu tuntuma, että aika paljon. Koska jos kaverit tekee 24 tuntia töitä, niin ne on sen 9 tuntia pois sen aikaa, kun vaimon pitäisi olla tai on töissä. Mutta sairaalasten hoitaminen muutenkin, se on äärettömän haastava. No, on käsittämätöntä, että se raja on 10 vuotta. Tämmöis, mä en puhu sitten taas kokemuksesta. Vaimo on sairaanhoitaja, tekee yötyötä, itse tehnyt vuorotyötä, niin jätä sitten 13-vuotias lapsi kipeänä kotiin. Se on mahdoton tehtävä. Paljon sitä, yllättävän paljon sitä käytetään. Ei se ole enää semmoinen kynnyskysymys, miksi mies jäisi kotiin. Ei meidän talous, vaikka naisten osuus on joku 35% vielä, niin ei me puhuta enää naisista. Se on semmoinen tasa-arvoinen ja joku jää kotiin ja se on pois. No, tähän voi vastata myöskin, että tutkimusten mukaan tämä nimenomaan sairaalapsen hoitovapaa on kaikista tasaisimmin äitiä ja isien kesken jaettu vapaa. Tämä näkyy muun muassa meidän viime syyskuussa julkaistusta edellisestä laajasta perhevapaiden käyttöä käsittelevästä tutkimuksesta. Mulla olisi sulle Ari kans vielä yksi kysymys, kun sä mainitsit tuossa siitä toisen pelastuslaitoksen kaverista, joka oli sanonut, että kun sijaisia ei löydy, niin ei voida myöntää näitä vapaita. Eli tässä tullaan vähän siihen tematiikkaan, mistä Johanna kertoi noista tutkimustuloksista. Periaatteessahan nämä vapaat on lakisääteisiä, eli se ei ole myöntämisen kysymys. Ollaanko me tässä nyt just siinä tilanteessa, mitä Johanna kuvasi, että sitten niin kuin, että ne isät eivät sitten oikeastaan lähde niitä pidempiä vapaita niistä edes keskustelemaan, jos tiedetään, että tilanne on se, että se sijaisten saaminen on hankalaa just tämmöisessä työssä, jossa ne sijaiset on pakko olla, että siinä sitä ei voi hoitaa liian pienellä porukalla. No, luultavasti se menee siihen, että jos ihminen ajattelee silleen, että en mä saa kuitenkaan sitä, että yritetään tavallaan talon etua kuitenkin ajatella. Ongelmahan on se vaan, että nyt on vedetty niin kuin toi määrät on vedetään niin tiukalle, eli se ei salli enää. Jos mulla on 60 aamulla työssä, 12 saa olla korkeintaan pois.
sen jälkeen se homma kaatuu, täytyy ottaa ylitöitä, niin kustantaa, niin sitten pelätään sitä, että ei uskalleta ottaa puskuri yhtään. Että se on niinku ongelma. Tai sitten ne sijaisuudet on niin lyhkäisiä, että me ei välttämättä saada heti sit viikoksi kahdeksi ketään. Tämä on selvästi semmoinen alue tässä perhevapaiden käytön järjestämisessä, josta pitäisi keskustella paljon enemmän, ja että se nimenomaan siinä on, se on resurssien ja on kysymys jo sitten ihan niin kuin näissä perusresurssien miettimisessä, että otetaan huomioon se, että myöskin työn ja perheen yhteensovittaminen asettaa vaatimuksia sille henkilöstömäärälle, että tässä on työsarkaa riittää tällä alueella vielä paljon. Sitten jatketaan. Joo, kiitos. Annetaan vielä aplodit Työterveyslaitoksen ja Arin osuudelle. Kolmantena osiona tässä meidän Isä hoitaa -hankkeessa oli tiedotuskampanja, koska vaikka tässä nähtiin, että kun me mennään sinne työorganisaatioon, niin me saadaan aikaan siellä muutosta, tai me mennään haastattelemaan joillekin työpaikoille, me saadaan sieltä parempaa ymmärrystä siitä, mistä on kysymys. Mutta jos me halutaan tehdä tätä, ja niin kuin me halutaan mahdollisimman tietysti laajasti yhteiskunnassa, ei vain näillä mukana olevilla työpaikoilla, niin sen takia haluttiin myös tehdä tällainen mediakampanja, joka kuitenkin pyrittiin suuntaamaan erityisesti miehille ja sinne työelämään ja miesvaltaisille aloille. Marielina McAteer sosiaali- ja terveysministeriöstä kertoo lisää kampanjasta, ja tässä kampanjassa merkittävällä sijalla oli sellaiset roolimallit, jotka voi antaa rohkaisua toisille isille, ja meillä on myös Marko Veliin kertomassa sitten omasta osuudestaan, jonka hän tähän kampanjaan on antanut. Ole hyvä, Mari.